pääkaupunkiseudulla ovat vartijat kohdanneet myös vakavempia tapauksia. Kuulitko, kun siellä satamasta viime viikolla jäänyt 3 nuorta kaveria huumausaineiden hallussapidosta? Ai niin tuossa? Joo. Erika kanssa tapaattiin ne sieltä. Ai jaa. Meillä oli pongi mukana ja... Mikä oli? Pongi. Mistä meitä ja poltetaan. Niin. Ai jaa. Miten se löytyi sitten? Ja sillä hetkellä ei löytynyt yhtään mitään. Poliisit tuli paikalle ja sitten ne tutki taskut ja kaikki kävi läpi ja ei mitään löytynyt. Erika sitten katsoi puskiin, niin sieltähän löytyi sitten toi 4 grammaa kannabista ollut. Just joo. Siinä koitettiin pongiikin yhdessä kohtaa heittää järveen ja sitten skeittarikin vielä siihen, niin koitti sen napata ja siivasi meillä toisen maahan. Ja... Jätkä koitti rimpulla. Ei se enää oikein siivoisi, kun vähän veikkaat ilmoittais mennä pihalle, kun vastapalloa tuli siihen. Niin. No se on. Se oli samaten enää, kun käsikivät nyt lähti pongi, niin ei se oikein muu ottanut, kun lähtee saman tien. Jos se häviää, niin sitten on niinku aika todisteet suurin piirtein siinä. Niin just joo. Monet juhlijat yrittävät oikaista kesäteatterin kautta liikkuessaan balleilla. Juuri kun vartija